jutella teidän kanssanne, Mikko ja Kauko. On oikein hupaisaa olla täällä Pyhännän nuorisotalolla. Mikko, teidän elämänne on varmasti täynnä tarinoita. Kerrotteko, millainen polku teidät on tänne vienyt? Niin, tämä karaokehan se on meidät tänne tuo loppujen lopuksi. Ja onhan tässä 10 vuotta jo lauleltukin. Vielä sitä pitäisi, jos vuosia on, niin pitää laulella. Onpa mukava kuulla, että musiikki ja laulaminen ovat olleet merkittävä osa elämäänne, Mikko. Se lienee tuonut paljon iloa ja yhteenkuuluvuutta vuosien varrella. Oletteko osallistuneet paljon karaoke-laulutapahtumiin vai kenties jopa järjestäneet niitä itse? Kyllä, niitä on ollut kuljettu tuolla 100 kilometrin säteellähän on kierretty kaikki paikat tässä. Ja nähdään sitä vielä laulella. Siellähän on näkynyt monenlaista. Hienoa kuulla, Mikko, että olette selvästi omaksuneet laulun elämän riemulliseksi punaiseksi langaksi. Oletteko, hyvä Herra, jollain muotoa laulanut yleisön edessä, vai oletteko pikemminkin suosinut kodin lämmön tuomaa yksityisyyttä lauluhetkissänne? Hyvä, kiitos. Sitten